Kansalaiset, me pörjärit. Täällä puhuu lintujen ylipäällikkö, papukaija Kepulaa. Mä haluan kiekaista ilmoille totuuten. Meitä on kusetettu, jätket. Saksaan menetetyt useat miljardit on saatava konstilla millä hyvänsä takaisin, you know. Nyt siirrymme viestinnässä takaisin kirjekyhkyaikaan. Testetes kuvaviestit ynnä muut chatit roudataan ilmateitse kyyhkyjen selässä. Hinta on 20 senttiä kilometri. Soneran nimi muutetaan Linnuntie Oy:ksi ja vuosioitumista Telian kanssa mä saatan harkita. Mutta sillä ehtolla, että yhtään hurraja ei tuu johtokuntaan räpeltämään tai mä paan haulikolla.